Jee. Mä painoin sitä vastaan. No joo. No joo. Who gives a fuck? Okei. Hei. Päivää. Hei. Moi. Mitä teille kaikille kuuluu? Kuuluu hyvää. Kuuluuko teille kivaa? Mulla on Juu. ihan Kuuluuko sulla Oliver kivaa? Kyllä. Laitat sä tohon, tossa näkyy kaikki. Kuuluuko sulle kivaa? Ei, mä vihaan tätä. Okei. Mä en halua täällä. Tervetuloa seuraavaan jaksoon, eikä jakso 2. Jip-i. Okei. Nää seuraavat 5 jaksoa tästä, tai 4 jaksoa tästä eteenpäin liittyen omikseen ja kaikkea kivaa. Kiitos. Me saatiin sille ekalle jaksolla joku melkein 20 kuuntelukertaa. Wow, se on paljon. Se on paljon ekalle Ja mä jaksolle. olin 5 niistä. Sä olit varmaan 5 niistä. Ja me saatiin myöskin paljon kritiikkiä, josta mä myöskin kiinnan tosi paljon. Mitä ne oli? Meidän pitäisi jäpätä tarinoita enemmän. Okei, tarinoita. Meidän pitäisi kiusata kappia vähemmän. Mut Hei. fuck that, kappi haistat vittu. Okei, hyvin alkoi. Joo. Meillä on täällä kaksi, ei tuo väärä. Noin. Meillä on nää 2 täällä. Hello. Meillä on Oliver ja Kappi. Jep. Ja sit meillä on täällä tää meidän uusi ihminen. Joka mä vieras tänään. Haluatko sä kertoa, että kuka sä oot ja miksi sä oot täällä? En Et halua kertoa. halua kertoa. Ei, mun nimi on Nelli. Moi. Joo. Mut pakotettiin tänne, mä en halua olla täällä. Jep. Sä haluat olla täällä. Mä haluan olla täällä. Sä haluut olla. Niin haluat. Kyllä haluan Kaikki olla. haluaa olla täällä. Mä haluan olla täällä. Okei. Mennäänkö me tätä kysymysten pariin? Tällä kertaa mä en puhu kysymyksiä, vaan meillä puhuu kysymykset nämä 2 täällä. Nää 2. Ne on jaettu niille. Eikä meille. Tässä on tää läppu. Eikö lappu. Läppupappu. Kyllä. No niin, mennäänkö me kysymysten pariin? No niin, joo, mennään vaan. Mä aloitan hienolla kysymyksellä on who this? Eli kuka olet? Ja no, me saatiin jo vastaus tähän, mutta millä alalla sä oot? Arva! Mä oon media-alalla. Wow. Oho. Mitä? Wow. Joo, onko sulla mitään muuta tähän who this asiaan? Mä oon Nelli. Ja ei oikein, musta ei oikein mitään kiinnostavaa selitettävää. Kiva, hyvä. No, se oli nopeeta. Mennäänpä sitten vaikka 2. Toivottavasti tästä ei tunne 3 kertaa lyhyempi jakso. No niin. Tästä tulee 3 kertaa hyvä. Siis että kuka minä olen? Niin. Vain. Minä olen Kaspar Koppinen ja minä olen yksi alkuperäisistä jäsenistä tähän podcastiin. Wow, Pyry. No, Mitä? sunkin pitää kertoa kuka sä oot. Mä oon tää niinku leaderi tässä, tää oli mun idea. Tai itse asiassa, se kenen idea tää oli myöskin, kun tämähän ei ollut pelkästään mun idea. Se kenen toinen idea tää oli, se ei edes oo täällä. Ha! Että Pitäisikö mun kertoa kuka mä oon? Nää, me skipataan mut ne ei skipata sua, sä et ole niin Tässä erikoinen. mä haluan kertoa itsestäni vielä, nyt tuli mieleen, että Joo. siis mähän on 3. ihminen, jonka ne halusi tänne, että mä olin vasta 3. sijassa. Sä olit semmonen tripla. Mä en ollut edes missään sijassa, mä olin semmonen niinku... Sä olisit tullut kuitenkin, joko sinä tai Jake. Mut Joo, Jake että tuolla siis lähellä, tää oli siis ensimmäinen ei päässyt, toinen ei päässyt, niin sitten mulle soitettiin 10 illalla. Alkuperäinen ideahan siis oli saada voit sä joku... please tulla meidän podcastiin, meillä ei ole ketään muuta, please! Niin mä oon täällä nyt. Joo. Joo, tervetuloa. Eipä kestä. Should have left him hanging. Jes, me skipataan mut, no niin, hyvä. Eli mitä kaikkea sä oot tehnyt alalla? On 2. kysymys. Onks tää niinku Tai aina mun mitä vuoro? kaikkea alalla tehdään? Juu, sä on vähän vastaat ensin. No niin, awesome. Siis, no siellähän tehdään kaikkea. Elikkä me Kaikkea? kuvataan, sit me odotetaan ainakin 2 tuntia, että saadaan kuvata lisää, tai sit me tehdään graafista, ja sit me odotetaan 2 tuntia, että saadaan tehdä lisää graafista, tai sit me kuvataan videoita, ja odotetaan 2 tuntia, että saadaan kuvata. Eli täällä on paljon Mitä vittua sä odottamista. teit, Pyry? Ja hei, ensimmäinen V-sana, tai ainakin multa tuli jo. Muista, ei saa kiroilla. Joo. Joo. Tai tulee raippaa Markulta. Tää on paljon enemmän odottamista tää paikka kuin mitään. Mut se ei haittaa, koska mä oon viimeiset 2 viikkoa vaan piirtänyt. Ja se on ollut hyödyllistä tekemistä, koska se on osa mun työtä. Niin aika chillia mun mielestä täällä. Ei mikään ongelma. Juu.
Kuulut vähän huonosti. Tuu vähän lähemmäs, tai mä voin nostaa tätä. Okei, joo. Noin. Tai sähän voisit Kiitos. basically, koska Joo, mä tässä on pystyn. myös nämä vihreät napit, joita voit painaa. Joo, mut sit me ei kuulut. Niin, No, eli... Joo, sitten mennään vaikka... Kasper, mennään sun. Häh? Miksi sä oot alalla? Mitäs teet? Koska mut valittiin tänne. No, sepä on hyvä. Ja- Ja pyry. Sä et halunnut itse olla täällä Ja miksi mut valittiin tänne on, koska mä hain tänne. Jep. Kuinka monessa sija? Eka. Nice. Varmasti on mukavaa. Oo. Ja mennään sitten pyryyn. Moi. Mitä? Se on se kysymys, mitä mä kysyin. Mikä se oli? Eli mitä kaikkea media-alalla tehdään, mutta mennään nyt siihen, että mitä sä oot tehnyt. Mä oon pikkasen lukenut lakia. Vau, Tekijän tähän oike- liittyy Tekijän oikeuslakia. Mitä me käyttiin se joku 1 tunti siihen. paljon. Tai 1 päivä siihen. Sä oot niin hauska. Mitä meillä on tarinoita? Valokuvattu. Meidän piti kertoa jotain hauskaa tarinoita. Me ei ollut kerrottu mitään hauskaa tarinaa vielä. Niin. Meillä oli videokuvausta ja meidän piti tehdä niitä jotain mainoksia ja kaikkea tällaisia kivoja. Kappi muistaa. Joo. Siis, niin. Juu, tietenkin Joo. muistan. Mutta Me piti tehdä mainoksia, videokuvata mainoksia. Se oli silleen tosi hassua, koska me tehtiin hajuvesimainos. Ja totta kai yleensä hajuvesimainoksissa ja tällaisissa näytetään se, että kun ne sprayaa sitä silleen niin kyllä ne tekee sitä. Ne tekee Joo. Niin. Mietipä, kun me tehdään sitä varmaan 10 kertaa siellä siinä yhtenä päivänä siellä suljetustilassa, kuinka paljon se haisee. Joo. Mä sä et voinut kävellä tuolla alakerrassa ollenkaan, koska tää koko alue haisi. Missä vaiheessa tää oli? Milloin te... Silloin kun me tehtiin sitä Nintendo Switch. juttua. Niin, joo. se oli silloin. Ja me piti välillä ottaa semmosia happitaukoja. Me käytiin ulkona, koska muuten me oltais tukehuttu tänne. Niin. Se oli niinku, ei niin kivaa. Joo. no joo, mutta ois se voinut olla pahempikin haju. Niin ois. Ja, Niin. mutta se oli sentään hyvä, koska se haju vesi kuitenkin. Toivottavasti kukaan ei ole huomannut, kun mä oon tehnyt näitä hauskoja domain expansioneita täällä. Ei olla huomattu. Eikä se varmaan haittaakaan. Teethän sä viimeksi. Niin tei. Vaikka kuinka monta. Joo. Mitäs sitten? Joo. Ehkä me katsotaan vielä vähän. Mennäänkö me 3. kysymykseen? Vai kerronko mä jotain? Niin, miksi Niin. sä kerro sun juttuja ollenkaan? Niin, Sä et edes niin. esitellyt ittees. En mä esittele itse. Mä esittelen ittees. Kuka sä oot? Mulla ei mitään hajua kuka sä oot. Mä en ikinä nähnyt sua. Mä en tunne sua. Kuka sä oot? Minä olen Oliver. Etkä oo. Niin. Mua kutsutaan... Todista. Näytä sun passi. Mä voin näyttää mun passi sulle. Voinko nähdä mun passi? Se on mun takin taskussa. Näytäpä vaan. Mä en usko, että sun pitäisi... Joo, mutta... Äläpä nyt. No niin, ja Okei. pidä se passi siellä repussa. No niin, joo. Okei. Niin, mä oon Oliver ja tällä kertaa mä oon se, joka kysyy näitä kysymyksiä. Jos ette ole jo huomannut, vaikka se on aika vaikea olla huomaamatta. Kyllä, me nähdään sun passi. We can see the fit, joo, bro. on kaunis. On, niin onkin. Kato säkin kappi. Se on komia, tunnistaa sinuksi. Että se on sinä kyseessä. Tunnistaako tästä muks? Näytä kameralle ehkä. Niin, näytäpä kameralle. Näytäpä kaikille katsojille. Mä en näytä mun henkilötunnusta, mutta... Ei sinä, mä vähän Voiko tässä tunnistaa, että se on minä? Joo, ihan selvästi. Joo. Jep. Oh my Joo. god. Mihin mä jäin? Niin, kerro. Mulla on mitä taas sä oot tää tehnyt? kultakalan muisto, että mulla ei oo... No mehän jäätiin viimeksi sille vähän jumiin välillä. Joo, no. Mitä sä oot tehnyt täällä? Onko sulla mitään... Oleskellut. Onko sulla mitään... Onko sulla täällä mitään henkilöllistä arvoa, niinku Kapilla? Ei oo. Kapillahan ei oo henkilöllistä arvoa, koska se on itse hyväksynyt sen asian. Mutta sillä on enemmän kuin mulla. On tietenkin. Mulla on aina eniten, tai enemmän kuin Kapilla. Aina, sulla on kaikkia vähän enemmän kapella. Pituutta ja... Naisia ei oo. No hei, silleen tavallaan 0 kertaa 0 on silti 0. Niin. Näissähän sinne mulle yhtään.
Okei. Mä en nyt kerro teille yhtään mitään. Paitsi, että 2 negatiivista tekee positiivisen. Niin, Niin. elikkä te ootte toisenne naiset. Niin. Tää vitsiä. Congratulations! Jee, mennään 3. Tai ehkä joo. Mennään 3. No joo, kysy vaan. Mä ajattelin, että joo. No mitä sä ajattelit? Ei kun mä ajattelin vaan, että eikö se ollut niin, että siinä oli 2 kysyjää, joka oli sinun lisäksi minä, mutta anna se lappu sitten, kun susta tuntuu, että Sä oot tossa noin. Se on 4 joo, kysymystä okei. ja sitten Joo, se on joo. 4 kysymystä. Eli 3. Mä en saa tästä selvää Pyry ihan oikeesti. Miten? Miten sä et saa selvää siitä? No nyt mä saan. Haluatko mä luen sen? Siis, onko toi R vai T? Näitä tänne. Ei mä en näytä. Onko tuo R vai T? Mun mielestä se on R. Se näyttää R:llä. T. Mut se lukee, että miksi Miksi valitsit? miksi valitsit? Valitsit, sanon T. Miksi valitsit alan? Okei. No siis mä valitsin media-alan, koska Kokkolassa ei oo mitään muutakaan kivaa. Ja tää oli se ainoa... Mä asun Pietarsaaressa. Niin, no sä asut Pietarsaaressa, mutta mä en. Ja tässä- Siellä on varmaan- Tää on mun kysymys! Älä parasta mun kysymys! Niin... Ja mä en halunnut muuttaa Kälviälle, että mä pääsin Kälviä Artsille. Niin sen takia mä ajattelin, että täällä olisi varmaan ihan kivaa. Ja joo, siis tää on ollut niin paljon parempi kuin mä ootin, että tää on. Ja mä en halua mennä yhtään minnekään muualle, että mä kuulen kauhutarinoita, kun mun kaksoisisko Ninni on jossain sotella, niin se on ollut jossain työharjoittelussa päiväkodilla ja sit se tulee kotiin silleen, Oh my god! ne lapset antaa mulle jonkun noron kohta ja sitten mä oon silleen, kiva, mä menin kouluun, olin siellä 4 tuntia, piirsin koko ajan ja lähdin kotiin. Wow. Wow. Yeah, Wow. yeah. Hyvä, Pitäisikö mun kertoa, minkä takia mä valitsin ala, vai mennäänkö me eka kappeen ja sitten Pyry ja sitten muuhun? Joo. Vai mennään Pyry itse asiassa, Joo. että se menee semmoisessa. Pyry voidaan mennä. Missä sä valitsit ala? Koska ennen kuin mä edes tulin tänne, niin mä olin valokuvannut jo jonkun aikaa. Ja tehnyt satunnaisesti sosiaalista mediaa muutenkin. Ja mä tulin tänne, koska mä voin täällä hioa mun taitoja asiasta ja olla vielä parempi sosiaalisessa mediassa ja olla rikas ja iloinen ja kaikkea muuta kivaa. Okei. Haluan myös huomauttaa, jos opettaja katsoo tätä, niin minä teen töitä. En Ehkä vain piirrä kaiket tunnit, minä lupaan, että mä teen töitä. Jep. Yhtään mitään. No niin. Mennäänpä sitten Kasperiin. Joo. Elikkä valitsin tänne näin, koska polkupäivinä tää vaikutti... Mitä? Polkupäivinä tää vaikutti silleen kivoimmalta. Se kokemus oli semmonen, missä näin itsenikin työskentelevän. Tai niinku. No joo, mutta en kerro enää, koska minua mollataan tässä nyt. Sorry. Joo. Miksi mä valitsin täällä? Kuule, se oli joko se, että mä menen joko lukioon, jonnekä mä en ois kuitenkaan päässyt. Ja joo, en ois itse halunnut mennä sinne. Mutta se oli joko se, tai täällä, niinku tänne. Se oli, olisiko se ollut, mitäs se oli? 20 pistettä piti olla, että pääsi mediaan. Ja mulla oli 20. Koska se oli mun ensimmäinen valinta. Jos mä en ois laittanut sitä mun ensimmäiseksi, mä en olis täällä. No hyvät laitoit. Juu. Niin. Joo, minkä takia mä valitsin sen? En mä tiedä. Et tiedä, sä tiedä, miksi sä valitsit ala. No, kyllä mä sisäisesti tiedän. Mut sä et ulkoisesti, sä et yhtään tiedä. Et tiedä. Sä oot sisäisesti. Sisällä mä tiedän, sisällä mä tiedän. Mä oon vaan tämmönen tylsä paskaa. Niin. Oppa nyt hiljaa hetki. Jep. Eli minkä takia mä valitsin, vaikutti hauskalta. Mä kävin täällä polkupäivinä. Tää oli yksi mun valinnoista. Ja mä pidin jonkin verran täällä, kun mä kävin täällä. Mutta sit kun mä oikeesti pääsin tänne, se oli paljon hauskempaa, mitä se oli mulle kuvitettu.
Joo, siis se on hauska, koska silloin kun mä tulin niinku amikseen, niin mun mummuhan oli niinku tosi järkyttynyt siitä, että mä en mennyt lukioon, koska Ai joo, se tuli mulle silleen, mitä sä et mene lukioon, sä et voi vaan päättää heittää sun koko tulevaisuutta pois, että sä et mene lukioon. Tai no ei se nyt ihan noin sanonut, mutta niinku, se oli vähän silleen järkyttynyt. Sisäisesti kaikki vanhemmat Se oli vähän järkyttynyt, kun se oli silleen, sä et voi vaan päättää aistella lukemista ja kokeita. Ja mä oon silleen, mä en halua lukioon. Ja tää oli paras paras asia, mitä mä oon ikinä päättänyt mun elämässä, että mä en mene lukioon. Joo. Joo, ja siis lukionhan haluaa pelkästään ne, jotka haluaa vaan lisää sitä, mitä peruskoulussakin on ollut, mutta vaan vaikeampaa. Mun kaveri on lukiossa. Niin Saanut. se kertoo susta ja se on sun ammat- kaverista. Kaveri is a nerd! Ammattilukiossa. Niin. No okei. No, niin, no. Yhtä hikkeinä. Oppa nyt. Niin. Kenellä on nyt, kuka johtaa nyt tähän? Kuulepa ihme, semmonen natsisaksa saakeli johtaja. Ei, mutta Haist vittu. ei, mutta siis no joo. Meidän kaikkien kaverit on siis vähän niinku ammattilukiossa, kun miettii. Koska Jaakko. Jake. Sen olisi pitänyt olla täällä, mutta meidän piti tehdä säädöksiä näihin meidän... Jep. Bring Jake back 226. Meidän piti tehdä aggressiivisia säädöksiä näille meidän järjestykselle. Tähän ykkösenä olisi pitänyt olla sähköltä, olisi pitänyt olla joku sähköltä potkimo siellä pöydän alla. Ei se ollut mun jalka. Niin, alkuperin tässä pitäisi olla sähkö ja sen jälkeen olisi pitänyt olla jotain muuta. Mä en muista mikä sen jälkeen piti olla. Tyyli... IT. Joo, ei. Joo. Ei. Ekana piti olla sähkö. No, eikö se Sähköprosessi, sote, IT, Media. Jep. Se oli se järjestys, mikä se piti olla alun perin. Ja Eli nyt se mä on. olin kolmantena. Joo, mutta nyt sä oot ensimmäisenä. Womp. Koska prosessi jätkä oli kipienä, niin se ei päässyt. Se olisi päässyt huomenna, mutta nyt se on huomenna tulla kuvaamaan. Joo, okei. Haluatko sä taas mennä mukaan? Haluatko? Niin. Sä voit vaan päättää, milloin Good se lopettaa. boy. Joo. Mihis me ollaan nyt jääty? Niinku, mulla tulee kohta dementtiä, kun mä en, niinku... Joo, jatka. Kuinka monta kysymystä sä oot kysynyt? Mä oon nyt kysynyt 3. Se on hyvä. Kuinka monta kysymystä meillä on? 8. No se on hyvä. Ja mennyt 17 minuuttia, mutta me pysäytetään siinä 25 minuutin aikaa. Me tarvitaan oikeasti jotakin fillereitä tähän. Niin, ei Kyllä, hätää. meillä on vielä mä oon 4. yksi iso filleri. Meillä on vielä yksi mun kysymä, ja se on... By the way, tää pystyy You're doing kuvata, amazing, sweetie. tää pystyy kuvata 69 minuuttia ja meillä on 65 minuuttia. Tuossa lukee 69 minuuttia kuvat, pystyy kuvata jotain kuvannut jo tunti 5. Mitä se on kuvannut se? Siinä on ne aiemmat videot, ne kortilla. Ja me ei saada kuvaa. Ai. Ei helvetissä aja. 4 minuutissa kaikkia loppuja kysymyksiä. Eli No ei se, tarkoittaako tää, että... Me voidaan vielä tehdä tällä jotain. Mutta nyt Sitten meillä tulee GoPro-kuvaa koko loppuhomma. Jee. Aha, jipii! No Ja se on niin. semmonen tällainen se loppukuva. No ei, se ei tuo paha. No niin, tykkääkö olla alallasi? Ei, kyllä. En Automat tykkää. en. Joo, Ei. siis tää on tosi mukavaa, että silleen, niin kun, ja se kaikki mitä pitää tehdä, töitä, hyi saat, niin se on silti tosi, se on, miksi sä vaihtelet niitä koko ajan, niitä kameraa, niin se on tosi mukavaa sinänsä. Siis oikeasti saada tehtyä niin kuin jotain hyödyllistä, koska normitunneilla koulussa, niin mä en jaksa kuunnella ja... Mä en oo sanonut yhtään mitään. Leikataan niinku tohon semmonen black box, jossa vaan pyryä ei näy. Sähän editoit tän, niin tee vaan Ei, semmonen en Sä mä. editoit. Oikeastaan Mä en Pyry. editoi tätä. Sä editoit. Mä Ei. editoin. Joo, Ei. sä saat editoida No tämän. kuka tahansa Mä voin editoi. editoida seuraavan. Ei. Okei, no joo, mitä mä olin sanomassa, niin kaikki
semmoiset teoriaoppitunnit on niin tylsiä ja mä vihaan lukea kokeisiin ja mulla ei aivokapasiteetti riitä siihen. Jatka. Jatka. Niin sen takia tää on niin kiva, koska mä saan joko koko ajan tehdä jotain kivaa, kuten niin kuvata tai piirtää tai tehdä jotain muuta kivaa semmoista, joka ei vaikuta silleen, että mä en ole tylsistynyt koko ajan, niin mä en silleen välitä. Niin sit mulla saa jotenkin paljon enemmän tehtyä, ja se on paljon mukavempaa. Valin. Mä en kuunnellut yhtään mitään. Kiitos! Tää mulla tuntuu tosi hyvältä olla täällä, kuule. Joo, niin pitääkin. Hei Pyry, tykkääks sä olla alallas? Joo. Akkonen ihan varma. No jos me saadaan tehdä podcastia ja mä saan pelleillä sen aika paljon, niin joo, kyllä. Okei. Jep. Me puhuttuu. Tuo on toinen kerta mä teen. Niin, mitä sä olis sanomassa? Häh? Sano vaan, sano. Ei, kannattaisiko se vaihtaa tuo? Kun niin joo. Mä saan tehdä podcastia. Mä otan kohta Nellin mikin, mä puhun siihen. Älä ota mun mikkiä. Niin. Mä voin senkin laittaa mutelle. Mä otan sun mikin. No etkä voi. Niin. Mä saan tehdä podcastia, missä me viimeksi puhuttiin Kapin Tahnasukista. Jaha. Niin Se oli muuten joo. oikein hauskaa. Joo. Ja nyt Roudissa me ollaan tosiaan Mario eri paikassa. Tällä kertaa me puhutaan sun tahnasukista. Raudi sanoi Maria Mehu. Me ei puhuta mun tahnasukista. Ei Me kiitos. puhutaan pelkästään sun tahnasukista. Miksi sä haluaisit puhua mun tahnasukista on se kysymys. Se on parempi kysymys, että miksi sä haluat puhua mun tahnasukista? En mä tiedä, ehkä mä oon keräillyt niitä. Mitä sä tekisit niillä? En mä tiedä. Mä teen paljon asioita, mitä ihmiset ei odota mun tekevän. Miksi? Can we move on? Jatka, Eli mutta Kasper. tärkeä kysymys, että mistä sä oot saanut mun tahnasukista? Kasper, Mä tiedän, missä sä asut. No sä oot käynyt meillä. Niin, Kasper, tykkääkö olla alallasi? Luulit sä, että mä Joo. Tykkään. Hyvä. Ja itse asiassa yksi pääsyistä, miksi mä tykkään tällä alalla on te. Minun luokkakaverini kaikki ovat erittäin mukavia. Mua ei olla kiusattu niin paljon. Me ei haluta olla sulle mukavia. Mä haluan olla sulle mukava. Me ei haluta Et olla halua. mukavia, mutta me ollaan. Tää on oikeastaan... Vaikka siis kyllä, mutta täälläkin tunnetaan niinku silleen, esimerkiksi nytten 2 tyyppiä jo, mitä mä oon tietoinen, niin on sanonut, että mä näytän 10-vuotiaalta. Tai oikeastaan toinen sanoo, että mä näytän 9-vuotiaalta. Toinen sanoo, Älä että huoli, yksi niistä tulee tänne jonain kertana vielä. Mutta ei se haittaa. Se on vaan hyvä olla lyhyt. Kuolee myöhemmin. Onko ne ihan varma? Vittu Pyry nyt ihan oikeesti. Kohta mä laukasen Joo, tämän. Yksi katsoi. Sä oot vähän innostunut tänään. Yksi katsojista tykkää ihan Joo, Laita takaisin! okei. Yksi katsojista tykkää ja se on tiedetty, se on varmaa. Ihan Joo, varmasti joo. tykkää, Kyllä. joo. Minun pitää kysyä iteltäni, että tykkäänkö mä olla alallani. Et. Tykkäät sä olla alalla? Mä oon väsynyt täällä. Onko se hyvä vai huono? Arvaa. Molempia. Eikö me kaikki? Eikö me Vähän molempia. Se on niinku, että jos mä oon väsynyt, niin mä oon väsynyt. Joo, okei. Mut sit mun aivotkin alkaa niinku tekemään visuaalisempaa työtä. Yksi kamera ei kuvaa jostain syystä. No se on womp to the fucking womp. Wamp, wamp. No joo, mutta ei se- kuvaa. En mä nyt tiedä, onko sillä niin kauheasti. Mikäs kamera se on? Se on tuo, joka kuvaa mua ja Nelliä. Joo. No, No ei, mut- ei me tarvita sitä. Kappi. Mitä? Teepä semmonen puolipainolla shooter. Hei, mut tyypit, me ollaan nyt Siitä napista, siinä on semmonen nappi. Joo. Siinä on se Joo. shooter-nappi. Guys. Älä paina kokonaan alas, paina sillä puoliväliin. Ne ei näe Jep. mitään. No niin, nyt se on takaisin. Haha, moi. Joo, mut mä olin just sanomassa, että tää on nyt 24.30, tää on rekordannut tässä näin, joten Meillä ei oo kumpikaan viimeksikään ollut tason 25. se on Ei niin. Onko 20... meillä mainoskatko? Mainoskatko? Ei. Joo, okei. Moi!
Juuri sinä, joka kuuntelet tätä. Tarvitsetko osaamista ammattimaisten Kannattaako mun mediasisältöjen pysäyttää tekemiseen? tärkeä ordaaminen? Tuletko Joo. valmistelemaan No niin, ja nyt me ollaan takas täällä. Täällä. No niin, nyt me saadaan klipille, kun mä heitän kappia tölkillä. Tuo oli parempi, koska nyt se osui niinku tähän. Se osui äsken tähän näin. Oliver, Joo. potkaise tölkki takaisin No tänne. enpä potkase. Nelli vai Mitä? potkaise sen tölkin takaisin. Ei, älä. Ja Yes. Ihanaa. Kasper saa olla meidän kysyjä. Noniin. Anna mun tölkki takaisin! Saamme mun Just tölkin niin. takaisin. Just niin. Älä anna sille sitä. Kuule. Miltäs nyt No tuntuu? niin, joo, jatketaan. Mikä se oli seuraava kysymys? Mikä se oli seuraava kysymys? Seuraava. Pyry, shut the fuck up. Kappihästä vittu! Okei, saat sun... No niin, jatketaan ilman pyryä. Joo, jatkaa. Kysy vaan Noniin. kysymyksen. Okei, eli kysymys, minun ensimmäinen kysymys, joka on 5. kysymys. Mikä on parasta alallasi? Elikkä, mut mä en aio vastata aika. Graafiset työt. Okei. Tai- Mitään muuta? Tai silleen niin kuin valokuvaaminen. Mä en tykkää videokuvaamisesta tai editoinnista, niin mä menen aika selvästi visulle. Niin se on, visulla on kaikki silleen kivaa ja mä tykkään tehdä sitä tosi paljon. Ja se ei ole niin se ei ole stressaavaa ja sä vaan voit tehdä ja sä oot silleen se on. Ja teitä ketään varmaan kiinnostaa, että mä oikeesti vastaan näihin kysymyksiin kunnolla. Ei. Mieluummin totisia vastauksia kuin Se semmosia, on tosi kovalla. Sun se kuin semmosia bullshit vastauksia. Joo, laita vähän pienemmälle, please. Se ei. Laita kaikki maksimille, niin me voidaan kaikki olla vähän kauempana. Joo. Niin kuin se oli viimeksi, kaikki oli vaan näin. No niin. Okei, eli- Ja se oli näinkin näin viimeksikin. Joo. Juu. Joo. Eli Voin ollaan pysyä näin. tämmöisellä matkalla koko ajan. Awesome. Oho. Mitä? Mitä sä sanoit? Niin, että se on nyt Pyry sun vuoro vastata. Ai onko? Mikä on parasta sun alalla? En tiedä. Heippa. Noniin. Hei. Parasta... Ai moi. Niin parasta alalla. Parasta. Mitä vittua mun mikille tapahtuu? Sun ei tarvi olla noin lähellä sitä sun... Noin, nyt se taas toimii. Se lähti vähän irti, mä laipan sitä. Parasta alalla. Okei, nyt meillä on kaikki liian kovalla, kun nyt Eikä meillä on kaikki olla. niin... No niin, parasta alalla on... Tää podcastin tekeminen. Legit. Siis... Mä vaan sanonut opettajalle, että hei, saadaan me tehdä podcast. Opettaja silleen, okei. Hyvä. Nyt me tehdään podcastia. Kyllä. Me tehdään tätä varmaan seuraavat 3 vuotta, jos me vaan Joo. lopetetaan. Mä vihasin sitä ensimmäistä jaksoa, se oli ihan kauhea. Mutta silti haluat lisää. Mä haluan näitä ainakin 15 lisää, joo. No 3 vuoden edestä, kuinka monta me saadaan. Joo, mä haluan joka ikinen viikko uuden jakson. Ja mä aion katsoa ne kaikki, ja mä tuun vihaamaan joka sekuntia. Te ette tuu varastaa mua mun kesälomasta. Me varastetaan, mä raahaan sut tänne, et sä oot... Mistä Pietarsaaresta? Kyllä. Kyllä. Koko matka. Mä kävelen Pietarsaareen ja tuun Mulla asuu raahaan kaveri sut tänne. Pietarsaaressa ja mulla on bändi siellä, mä tuolla maasella yllättävän paljon. Oli mökki. Kuulepa nyt pikkupoika. Mä heitän sua seuraavaksi tölkillä. Okei, Mä kuule heitän sua mun... Niin. Ei mitään. Niin. Onko se mun vuoro vastata? Joo, koska kysyjä Mikä se on kysymys vikana on? aina. Joo, mikä se kysymys oli? Mikä se kysymys oli? Mikä on parasta sun alalla? En mä tiedä. Vähän kaikki. Okei. Pitääkö mä antaa vähän tarkempi vastaus vai? Mieluusti, että me ylitetään se tunnin raja. Ei sen tarvi olla tuntia, mutta... Tai no niin, mutta joo. En mä tiedä. No joo. Mit? Kuulepa nyt, mä katon vähän itekin näitä. Tää on No anna joku toisen vastata, vai onko kaikki vastannut jo? Mä en oo vastannut vielä mun Niin, omaan no Kappe, kysymykseen. sä vastaat. Parasta mun alalla on kaikki, paitsi editointi Premiere Prolla.
mitä mä en suostu tekemään. Pyry, mitä Ai sä joo. nyt teet? Se löysi joku tapaan tehdä tommosia transitions näiden kameroiden välillä, niin se vaan hakkaa niitä. Pyry ei oo enää kameratyyppinä, Joo, eikä miksaustyyppinä. Ei Pyrille ei anneta mitään töitä. Sille annetaan editointi. Tästä lähtien se on vaan Okei, joo, editointi. se käy. Joo. Okei. Voi nyt se on se. Okei. Niin, mikä on parasta täällä? Mutta kun mulla jäi Niin, no et sä kesken. sanonut kaikki. Ja eikö sä vastannut eka? Niin. Sä olit sekä vastasi tähän kysymykseen. Niin, mä kysyin sen teiltä. Häh? Vastaa siihen kysymykseen, pikkupoika. Parasta tällä alalla on melkein kaikki, paitsi editointi. Mutta ihan oikeasti paras asia on ehkä tämän tekeminen. Mutta koska podcastin tekeminen ei ole silleen ihan osa tätä alaa, niin ehkä niinku graafinen design. Joo. Pyry nyt niinku... Joo, noniin. Noniin. Seuraava kysymys. Kasper Joo. Koppinen, jos se on sun oikea nimi. Ei Se on. En mä usko. Mä en usko Erkkikään. Mä en oo Erkki. Niin. Kukaan täällä ei oo Erkki. Siis mä en ymmärrä, mitä sä valitit tästä Pyryn käsialasta, koska tästä saa selvää. Ei. Äläpä nyt ala semmonen pikkunen... Ja miksi 6 ja 7 paikat osu? Joo. Koska ne on paremmin toisinpäin. Mikä oli sun eka vaihtoehto? Teidän ensimmäinen vaihtoehto? Otetaan sieltä 4. Tämä. No mikä oli sun toinen? Ei. Pyrystä sitten. Tämä. Ja sitten sinä. Mä sanoin jotain kerran. Tämä. Okei, tääkö oli mun eka vaihtoehto? No. Siis, pakkohan tähän olla jotain lisättävää. Tää oli niin nopea kysymys. Mun toinen... Ei, mutta siihen tulee erikseen nyt seuraavaksi justiinsa. Mut jos sä... Onko Jot, siinä toinen kysymys, että... Jos et ois päässyt tälle alalle, niin mille alalle sä olisit sit mieluummin mennyt, niin kuin mikä olisi ollut se second plan B? Mun plan B oli catering-ala ja sen jälkeen pinttis. Mikä? Okei. Pintakäsittely. Ahaa. Mikä on catering? Eikö se joku pelin nimi? Se on niinku semmonen niinku leipomiskokki ala tavallaan. Mitä sä teet, Pyry? Siis niinku oikeesti? Pyry, voiko sä vaihtaa sitä? No ei sun sitä kameraa tarvitse vaihtaa, koska se on nyt sinä, joka vastaat tähän, että jos et ois päässyt tälle alalle, niin mikä sit ois ollut se seuraava? Niinkö mä muistaisin. No mun kakkosvaihtoehto oli sähkö. Vitut mä sinne pääsen, mulla on liian vähän pisteitä sinne, mä olin tyhmä. Okei. Mut mä olisin päässyt kaikkelle muualle. Mulla Se oli on 22 pistettä, eikö vollutkin? Ihan mä olin 21. Mulla oli 27. Mä en muista, 24 Mut ehkä. mä olisin varmaan mennyt logistiikalle Mm. tai putkelle. Okei, mutta Tai sit vaan straight up lukioon. Okei, mutta minkä... Plan B olisi varmaan ollut muualla logistiikka. Jaha, me ollaan vaan idiootteja. Ei, vaan siis silleen, että niinku, mä meinaan myös, hyvä, että vastasit plan B, mutta niinku, jos olisit päässyt, ei nyt mietitä niinku opintopisteitä ollenkaan, vaan se, että minne sä haluat mennä, sä pääset sinne, niin mikä olisi sen toisiksi lemppari minne mennä? Sähkö. Okei, joo. Joo. Ja Oliver, sinulla toinen? Olisiko se ollut? No se oli lukio, mutta... Ala pyydän. IT. Okei. Ja mä en muista mun. Sekin taisi muuta olla IT. Ja. Me ollaan vaan 8 minuuttia kuvattu nyt ja tästä tulisi viimeinen kysymys, että pitääkö... No kysy se viimeinen kysymys, siis jäpätään Okei, tää on oikeastaan semmonen kysymys, että tähän tulee varmaan aika paljon puhuttavaa, mutta No ei sitä tiedä, kun ei kukaan vastaa siihen. mikä sinusta tulee isona? Kenestä me aloitetaan? Sinusta, sä oot meidän Ai vieressä. minä olen vieras. Hyvä kysymys. Mä aina sanon, että media-ala on niinku työllistyy työttömäksi, koska
niin 3 vuoden päästä, kun me päästään täältä pois, niin media-ala ei ole enää työ, koska AI ja kaikki sellaiset paskat on jo ottanut sen kaiken. Mut kuka niinku säätää sitä aita? Niin. Varmaan joku IT. joka ei Isompi ole AI. minä. Joku, joka ei ole minä. Isompi AI. Isompi AI. Mut siis ihan rehellisesti vois veikata, että IT-alatyypit. Isompi Niin, tekoäly. mutta ollaanko me IT-alalla? Ei olla. Ei olla. Medialla. Niin sen Mun takia... kaveri on. Mut miten AI voi ottaa esiin vaikka uutishommat? Niin, se on, no varmaan se kuitenkin löytää tavan ottaa sen, koska... No semmonen tekoälyääni. Koska ainoa asia, mitä ne ihmiset, haluatko sä olla uutislähettelijä? En. Mä voisin olla kuvaaja siellä. Kameran kanssa. Mut silleen mä vaan sanon, että jos jotkut ihmiset pystyy leikkaamaan rahaa sillä, että ne ei ota oikeita ihmisiä siihen, niin ne aikoo tehdä sen. Niin sen takia mä oon ajatellut, että mä menen johonkin saatanan mäkkäriin töihin ja hain semmoisen käpäsen pienen asunnon ja sitten yritän tehdä jotain mediatöitä tai mä haluaisin tehdä sarjakuvan. Sekin olisi kivaa, mutta sitten Se on yksi asia, mitä AI ei varmaan koskaan voi ottaa. Mikä? niin, silleen niin Sori. Sarjakuvien tekeminen. se Ai voi, joo. silleen, tavallaan se voi tehdä sarjakuvia, mutta kun se on No, just se, joo. että mä haluaisin tehdä oman sellaisen, mutta sitten mä en pysty vaan niinku asua mun äitin kellarissa 4 vuotta, kun mä värkkään sellaista. Niin, No älä oo sun äitin kellarissa, oo sillä niinku... Meillä ei oo kellaria. Me Ulla. asutaan rivitalossa. no, Kellari! mulla on kellari, mulla on myös ullakko, jossa on mehiläisiä. Meillä on semmonen... Pitää mennä parvekkeelta. Ja siellä ei oo mitään. Siellä on siis eristeitä. Ja Sama. ampiaisia. Joo, asu siellä. En. Siellä on eristeitä. Lopeta se vittu. Mitäs muuta siellä on? Toinen V-sana. Sitten meillä on semmonen pikkuperunakellari. Joo. Mahtuu just yksi ihminen. Peruna. Niin, siis mä haluaisin tehdä jotain silleen creative, kun mä oon isona. Ja mun isoin plääni on tällä hetkellä aloittaa Patreon ja piirtää sinne jotain ja toivoa, että ihmiset maksaa siitä. Mutta aika niitä pieni maksaa mahdollisuus, että niin tapahtuu. Eli riippuu mitä sä teet. Niin. Aloita OnlyFans. Aloita OnlyFans. Se on plan 3. Se on sun plan 3, aloittaa OnlyFans. Joo, Elikkä, jos et pääse jostain syystä mäkkäriin, sarjakuva. kyllä. Jos et saa sarjakuvaa, OnlyFans. Kyllä. Ja jos ei mitään, niin sitten sit mä varmaan menen pyytää mun äidiltä apua asiaan. Rahaa. Menet vaan sanoa, äiti, saanko mä rahaa? Äiti, saanko mä rahaa? Mä oon köyhä. Mä en saa töitä. Mä oon työtön. Mä huomasin, että tää on ehkä vähän paremmin, kun tässä ei tule niin paljon taustamelua. Et kaikki on vihreällä. Niin. No voi paska. Ei sillä ole mitään väliä, mutta Joo. se on ehkä vähän parempi. Niin, joo, mä oon tosi pessimisti tulevaisuudesta, koska se niinku tässä vaiheessa oikein vaikuta hirveän hyvältä, mutta silleen katsotaan 3 vuodessa, ehkä AI on... Se on 2 S:llä. Pessimisti. Pessimisti. Pesimisti. Tän takia kaikki kiusaa sua. Niin. Mä pahoillani. Okei. Se on käynyt sen suussa. Niin onkin. No joo, mut mä se ei- leikin sillä. Mut se ei osunut muhun. Tai siis osu, mutta ei mihinkään tärkeeseen osuu. Joo. Ai, No ai. seuraava voi puhua. Puru, mitä susta tulee isona? Mitä sä... Niin. Pa. Mä en tiedä. Varmaan En mäkään tiedä. samat hommat kuin Nellille. Että Elikkä mäkkäri sitten mäkkäri joku toinen asia sitten OnlyFans. Jos se ei toimi, niin sit mä vaan meen kodittomana kadulle pummimaan kaljaa muilta. Joo. No sä voit mennä Torpelle kämppikseksi. Mä menen Torpen luokse, niin sekään sais mitään töitä muuta kuin mäkkäri tai OnlyFans. Ei se rupea jalkakuvia. No sä olisit Free ainoa, Fighters. joka tilaisi sen OnlyFansin. Niin, entä sitten? Joo. Oliks siinä sun? Niin. En mä tiedä, ehkä. Isona. Okei, mihin ammattiin sä haluaisit päästä isona? Niinkö mä tietäisin? No kyllä sun pitää... No, kyllä sä tiedät, sä sanonut monta kertaa. Bomboklat, mä en tiedä. Silleen... freelancer. Siltä se vähän vaikuttaa. Entrepreneur.
Entrepreneur. Mä teen oma firma nimeltä Make Media Palvelut. Make mediapalvelut, ei vittu. Makea ja no joo. Make ei edes ole olemassa. Mä Sä oot Makea ei, Mä en ei, oo Makea. no ei oo Toniakaan. ei Tonia, kill your wife. Me ei olla muuta kertoa, mistä se tulee. Ei ikinä, älkää ikinä kertoa. Me ei saada koskaan kertoa, Ei, mistä se se tulee. on niinku se koko, se Se juttu. tulee siitä. Ei, Mä vedän sut uraan. mä laitan itse kiinni sun tuon jutun. Sä tykkään, mä voin tehdä näin. Mitäs? Helvet. No, ai jaa. Niin. No, Huuste. No, mäkään en tiedä mistä se nimi tulee, mutta en mä halua tietääkään. Tai siis, niin, ei mua kiinnosta niin paljon. Mä vaan oon täällä ja puhun mikkiin. no kappa, kuka sä haluut olla, kun sä oot Hei. iso? Miksi mut skipattiin? No siis joo. Sun nyt mielipidettä ei kysytty. Sun mielipidettä ei kukaan halua. Mun mielestä sä kyllä voisit silleen. Ei please. Sun mielipide on turha. Älä Mielipide on turha. No voi vittu. Se kuuluu vielä. No ei kuulu enää. No kyllä se vähän niinku kuuluu toisten mikeistä. Niin. Womp No womp. anyway, Oliver, vastaa sä please ennen mua. Ei, kun Kasper sä vasta. Okei. Kasper. Mitä minä haluan olla Viimeisenä. isona? Mä haluan olla isona itsenäinen artisti. Ota, mitä noissa kameroissa? Ha? Annoin. Hyvä pyry. Mä oon tosi hyvä tässä. Todella hyvä. Mä oon ollut aika paskasti tämän koko podcastin tässä näin, mutta... Sä et oo sanonut mitään mun mielestä. No mutta mä haluaisin olla Meillä ei ollut itsenäinen, yhtään hyvää vitsiä mun mielestä. Joo. Jatka. itsenäinen artisti, haluan oppia käyttämään FL Studiota. Susta ei tuu mitään räppäriä. Joo, Niin. musta voi tulla tuottaja. Älä nyt tuhoa sen unelmia. Mä tuhoan sen unelmat, siitä ei tuu producer eikä räppäri. Mun kaveri on producer. Joo, kyllä mäkin tiedän produceria. Se on producerina vitun paskaa musiikkia, mutta se on tähän vitun meemi. No se on niin vitun No, UG. anyway. David Morales. Se tuota- asuu jossain, mä en tiedä missä se asuu. Se on Niin, mut siis joo, OnlyFans ei tuu kuuloonkaan, koska vaikka mä aloittaisin semmosen, kukaan ei ostais. Torppe menee ostaa. Torpea voi... Torppe ostaa. Sä et tiedäkään, okei. Sä olet lyhyt Niin. ja sä olet pieni, niin sä et tiedäkään, minkälaisia on. No joo. Mitä sä tietäisit Sä siitä? saisit- What the fuck would you know about it? Ei, I've nyt, been lurking. jos tulee... Ah! Hei, mut jos tähän jos joskus tähän Boku no Picosta live action, niin hit me up. Mikä vittu on Pokunoppi? Se on semmonen Gooner anime. shota. Sano vaan se enkunkielinen nimi. Boku no Pico. En tiedä. Se on aggressiivinen Gooner anime. Oota, nyt mä googlaan. Joo. Miten sä kirjoitat sen? Boku. Boku no, No Pico. Pico. Elikkä B niinku banaani. Kuno... P-I-K-O. Joo, Pokunoppi. Aggressive Gooner anime. Voi mitä helvettiä. Se on shota. Tiedätkö mikä on loli? kattoo niin. Joo. Häh? Niin tiedätkö sä mikä on loli? Tuo ihminen. Tuo tossa mun edessä. Kasperin fucking Koppinen. Tykkää Boku no Picosta. Mä en oo kattonut oikeastaan se kertaakaan. Se on vaan semmonen inside-läppä, että mä puhun siitä. No, Hei, to each your own. no. Mut mulla on tuo nyt mun search historissa ja mä en ikinä halua nähdä sitä uudestaan. No sä voit poistaa sen sieltä. Hei, mutta Älä se oli polta kappi. se oli sun idea hakee Boku no Pico. Mutta sitten, niin, joko tuottaja tai sitten, Sä oot taas ihan hirveen kovalla. no, nyt on parempi varmaan. Sori, mä vaan... No, Oikas. tehdään What? testi. Onko se nyt hyvä? Teet vaan näin. Joo, nyt on hyvä. Juu. No niin, kiitos. Elikkä siis joko tuottaja tai sitten joku semmonen uutisankkuri. Mene vähän tänne päin. Käännä sitä. Noin. Näin, Joo. okei. Joo. Älä mene niin kauas. Mä menen kauas silloin, kun mä mä Siinä. en puhu. Pidä noin. Kun mä en puhu, niin mä menen Miksi mä kauas. voida käyttää näitä mikkejä? Okei, Oliver, minkä sä haluat olla isona? Miksi mä voida Se olipa käyttää nopeeta. Niin, mikä mä haluan olla ison... Miksi mä tulin tänne alalle oli sen takia, että mä tulin tänne elokuva niinku puolen ja peli osittain niitten takia. Mut tämän viimeisen pari kuukauden aikana mä oon huomannut, että mä pystyn imitoida melkein kekä tahansa ihmisen ääntä. Oh, Tai no, Et. en, mutta niinku... imitoi pyryä. Ei siis sillä lailla, että niinku...
sama asia. Joo, mä kuvaan joka päivä ääninäytteitä itsestäni mun puhelimelle. Pystytään niinku puhua niiden tavalla. Soita yksi ääninäytö. No voin mä kattoo, jos mä... Ei. Itse asiassa mä muistan, että se on I have no mouth and I must Scream, joo. Ja se on siitä kirjasta, se on Amin monologista. Se oli tosi hyvä. Kun mä tein sen lauantaina, mä ääninäyttelin sen uudelleen niinku itten samalla, niin se oli oikeastaan aika hyvä. Mun pitää lukea se, sen mä tiedän. Se on vaan 11 sivua sekin. Joo, mä tiedän, että se on tosi lyhyt, mutta se oli pitkä. Se on kuulemma niin... Mä en kestä semmosia torture porn tyyppisiä. Se on kidutusta, niin. kyllä. Mut Mä en spoilaa mitä siinä tapahtuu, mutta mitä se Fortnite. on? Se on for 109 years I've kept, mä en muista niitä lainia ulkoa, mutta se on why me? Do the Fortnite. Joo. Do the Fortnite. Joo, mun pitää lukea se vaikuttaa semmoiselta, että mä kusisin. Se ei ole hate monologissa, mutta se ei ole hate monologissa, mutta silti. Joo. Mikä mä halusin olla isona? Pysytään nyt siinä. Niin. No pysytään. Alun perin mä haluan vieläkin olla osittain elokuvakuvaaja tai scriptwriter, koska mulla on liikaa ajatuksia mun päässä, jotka pyörii. Se on myös yksi syy, minkä takia mä osaan näytellä tai puhua. Mulla on joku juttu, että mä pystyn kuvitella, miltä tuntuu olla joku toinen ihminen. Oletko koskaan harkinnut skitsofrenia-todistusta? Kyllä olen. Sun kannattaa kirjoittaa, se on ihan vittu hyvä. Joo, se on, mutta aina kun mulla on vaikka kuinka monta, mä oon kirjoittanut jonnekin doksiin kauan sitten, mulla on liikaa tarinoita siellä. Ja mähän on itse pyörii päässä koko ajan tarinoita, erilaisia fantasia, niitä semmosia. Ja mulle tulee koko ajan viestejä, kiva. Bro, when are you coming to eat? Joo, mietitään sitä myöhemmin. Mutta, niin. Eli osittain mä haluan olla scriptwriter, elokuvakuvaaja, mutta eniten varmaan mä haluan olla ääninäyttelijä tai semmonen. Mä oon samaa mieltä, ääninäyttelijä on tosi kivaa. Ääninäyttelijä on mun mielestä... harkinnut samaa. Joo, ääninäyttelijänä on niin hauskaa, koska sä voit olla joku muu. Sä voit olla. Ja mieti, jos on sun oma tuotanto, saat päättää tasan tarkkaan, miltä ne hahmot kuulostaa. Se on Joo, niinku jotain. Se on tosi mukavaa. Mä näyttelen mulla on teatterissa. Niin, siis, jos ääninäyttelijäksi pääsis tosi helposti, niin that would be everything. Vaan aloittaa omaa tuotantoa täällä. Muuten mä en oo täysin järjeltänyt se, että mä kuvasin hate-monologin. Mä halusin vielä sen sanoa. Mä en oo niin kuin M. Mä en ole robotti, joka kiduttaa ihmisiä hyvä. 109 vuotta. Pidä se sillä tavalla. Muuta ei tässä robotiksi. En. Mä en oo myöskään glitch trap. Tai glitch trap. Spring trap! No, se on eri. Burn trap. FNAF. Ei spoilerit, mä en oo kattonut sitä elokuvaa vielä. Joo, ei, mutta en mäkään oo kattonut sitä. Spoileri! Mä menen katsoa sen huomenna. Turpa kiinni. Spoileri, se on paska. Siinä oli 27 minuutin pitkä scene where Springtrap and Marco Abden wow. tiimissä. Mitä? Mitä mennä kattos? Näköjään. No. Hei. Ei, mutta Pyry, mä tiedän Pyry, sä oot ihan kauhean ilkeä, mutta älä spoilaa sitä mullekaan. Mun piti mennä kattoo se, mutta mä en päässyt kattoo sitä, niin älä spoilaa sitä, jos sä menet sen muutaman päivän päästä Mä en katsomaan. katso sen huomenna. Mulla ei oo mitään hajua. Kehen kappi? Hä? Kehen me jäätiin? Me ei jääty kehen. Tai siis jäätiin. suhun jäätiin silleen, että mitä sä haluat olla isona. Mä sanoin. Mihin sä vastasit, joka tarkoittaa, että tää on lopulta tää jakso. Eikö sä vastannut vielä? Mä vastasin, että mä haluan olla isona joko tuottaja, OnlyFans ei tule onnistumaan. Eikö niin, ja niin sanotkin. Niin. Mä vieläkin sanon, että jos joltain meiltä onnistuu OnlyFans, niin se on sulta. Miksi? There are freaks out there. Legit, tuo on kyllä ihan totta. Tehdäänpä näin. Ehkä se kuuluu paremmin, jos me tehdään näin. No niin. Joo. Sekin piti toilet. No. Okei. Niin. Mitä me tehdään tähän lopuksi? Onko teillä joku... Me jäätiin kyllä FNAFiin, mutta...
Hor, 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 hor. Hor, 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 hor. Har. Hor, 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 hor. Noniin. Subscribe. Tykkää. Wow. Te ette Ja- ikinä tuu näkemään mua uudestaan. Hyvästi. Moi. Sigma. Pum.